Hyvää huomenta. Kylläpäs nyt on ääni vähän huono. Mä oon nyt pakkoamassa. Me lähdetään juhannukseksi Vantaalle taas Mintulle. Haluan tässä jo nyt sanoa, että mun kone meni hajalle pari viikkoa sitten, useampi viikko sitten. Ja sen takia multa on jäänyt noin 5 videoa julkaisematta. Niin ettei oo kuullut musta nyt vähän aikaa mitään. Sori siitä. Nyt tulee pitempikin video, koska nyt on torstai. Ja meillä on ainakin ensi maanantaihin asti Mintulla. Mulla on kyllä ehkä maailman hienoin muki. Queen Elizabeth. Mä en kyllä nyt voi sekoittaa tätä, jos mulla on kamera kädessä. Tää laskee tää alas. Siis onko ainoa jumalauta, jolla on ihan sika vaikea kuivattaa kynsiä, kun niissä on kynslakkaa. Nytkin mä oon vaan sotkenut nää joka paikkaan. Siis mä tökkäsin mun kynnet seinään. Kuka edes tekee sellaista? Tökkäsee kynnet seinään. Isotkin lähtee mukaan reissuun. Pikseli. Pikseli! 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 Älä naura mulle. Missä Näkki on? Näkki on täällä pimeässä. Näkki! Näkki ei ole ihan niin intona mukaan lähdössä. Näkki tätä pois! Lähtee minut ulos! Väistä minut! Täysin niin kuin toisetkin! Vapaana niin kuin toisetkin saa. Horri! Näin. Heti mulla meni joku kasvi. Nielasin joku ötökä tai joku tollasen mun tuurilla. Joo, kiva. Lähdettiin tosiaan meiltä kävelee tonne rautatieasemalle. Ja heti alkoi sataa, kun astuttiin ulos silleen. Ja kissat painaa kuin minun kaikki syntini yhteensä. No nyt ihan niin paljon, mutta herranjestas. Kuitenkin painaa. Ja painaa enemmän kuin sun synnit. Painaa siis vähemmän kuin sun synnit. Vähemmän kuin mun synnit. Mutta kuitenkin semisti paljon. Ja sataa vieläkin, kun meillä on nyt ihkusti puun alla. Joten ei tunnu missään. Lokkeja, ihanata. Vittu käteen sattuu. Tää tietyön määrä Lahdessa. Oikeesti. Ei vittu. Joo, mulle napsahti nakki käydä ostaa meille juhannusjuomat. Vähän viiniä. Hirveä meteli. Ja Minni ja Roosa ja kissat meni jo edeltä asemalle. Niin mä seuraan menisin kavalua perässä. Olemme selviytyneet Stacyn metroon kohti Mellunmäkeä. 8 minuuttia lähtee. Mä mietinkin. 8 minuutin päästä lähtee metro Mellunmäkeen. 7 minuutin päästä lähtee metro Mellunmäkeen ja sieltä Minttu hakee meidät. Sieltä Minttu on hakenut meidät monta kertaa, tai minut useamman kerran kuin teidät. Minut 1 kerran. Minut useasti. Mellunmäki on hieno messa. Okei. Oksensin hieman suuhuni. Mellunmäki, babies! Ihan loppu tähän matkustamiseen. Ihan loppu matkustamiseen.
Pikseli on ihan loppumatkustamisen. Mä oletan, että Minttu on tuolla alhaalla odottamassa meitä. Näkyykö se siellä? Ei se varmaan autossa oottais. Tai en tiedä missä. No niin, se voi olla kans. Kissapai. Sä vaan ignorasit mut. Eilen ei jaksanut kuvata. Nyt taas kuvaan. Aamukolmatti, tai aamupäivä, siis keskipäivä, siis iltapäivä. Lähdetään kauppaan, ostaa sokeria. Ota sipuleita. 5 suffelipuffia. Vittu 5! Ostettiin vitusti ruokaa ja Minttu sai sakot. Niin 10 minuuttia sitä aikaisemmin. Yes. Pikseli. Kaasugrilli taitaa olla vähän pelottava Pikselillekin. Pakoon. Mä jään tänne väliin. Apua. Oho, heipä. Me ollaan tänään vaan syöty koko päivän ensin grilliruokaa, sitten leffamässyä, nyt uutta leffamässyä ja väliruokaa ja välimässyä ja varmaan koko yö vaan mässätään ja tuolta tulee One Piece-keskukselta apua sos. Nyt mennään uimaan, mä en tiedä minkä uikkarin otan. Vihdoinkin ihana aurinkoinen sää. Sääs. Tää on kyllä kylmä, ei voi. Terve. Terve. Joo, me lähdetään Kusijärvelle, vai oliko se Kusilampi? Kusijärvelle mennään uimaan. Vähän kokeilemaan vettä ja sit tullaan takaisin syömään ja saunomaan ja paljuileen ja ihkudaa. Ihkudaa! Mä en kyllä näe täällä mitään. Mun on pakko mennä tohon varjoon nyt. Tässä on oikein hyvä istua ja kuvata, koska näin ilman näitä. Vittu, mä oon valakone. Anyway, meillä on hyvät selkeät teemat näinä päivinä. Silloin kun tultiin, niin me pelattiin. Me pelattiin ihan vitusti lautapelejä. Me pelattiin aamu 3 asti Monopolia. Eilen me vaan syötiin ja grillattiin ja syötiin ja grillattiin ja syötiin ja vähän lisää. Ja sitten katsottiin elokuvia ja syötiin silloinkin. Ja syötiin 4 asti yöllä. Tai siis aamulla. Ja tänään on rentoutumispäivä, kun mennään uimaan ja paljuun ja saunaan ja peseydytään ja kaikkea muuta. Niin kattokaa, että tukkaa on pakko pestä. Oksena. Ja huomisesta en vielä tiedä. Huomenna varmaan tapetaan toisemme. Ja tänään on juhannuspäivä, joten hyvää juhannusta meille. Parasta ruokaa. En anna. Täällä on meinaa tosi lämmintä vettä. Ainoa ongelma on se, että mulla ei kunto kestä tuohon uimisessa. Ei oli aina jolla kesti, Okei, mulla paki oli ihan piipussa. No niin. Niin, mene pois. Yrittää uida, sit vaan alkaa kylkeä pistää, sit on silleen käk. Mä oon liikaa käyttänyt käk. Vittu, astma alkaa. Astma alkaa. Keskellä järvelle. Tän takia mä lähin sinne salille. Mä saan peruskunnon, että mä voin uida ja sit mulla on rantapadi. Ensi kesäksi. Ensi kesäksi. Ongelma on, myös toinen ongelma on se, että tuolla ei näe sukeltaa, koska toi vesi on oranssia. Siksi tää on kusijälvi. Mä aikas vaikka tälleen lasit alhaalla. Okei. Nyt siis terveelliset eväät. Karkkia ja vesimelonia ja lisää karkkia.
Niin hyvää. Niin hyvältä. Mä asun. Tätä piti Kuvaan sieltä ihkusta kulmasta. Ihkudaa! Ihkudaa! Pitäis kääntettyä. Mun on tosi kärsivä ääni. Ihkudaa! Ihkudaa! Mun koukku ois mahut tähän. Noin. Moikka! Hei! Terkut Millan kameralle ja kaikille sinne, joo moikka. Vähän maisemia. Chiching! Mä muistin sitä vähän. Mä selitän jo Millalle ja Minnille, mutta siis mä näin unta ja niin mä olin jossain kassalla. Ja sitten mä olin pistänyt niinku kortteja. Kiva tää tuuli ja vastavalo. Numeron. Ja sitten niinku mun niinku olkapää. Pitäis mun ottaa, että toi Roosa lopettaa ton puhumisen? Hippalakkinen mies, Ei pidä. joka niinku sanoo mulle niinku Tuolla! peittää toi sun numero. Se toi. ettei kukaan Tuo varoita. tuossa, siellä on kahvila. Ja sitten niin- Siellä ihan älyttömät se hinnat tyyppi niinku ja älyttömät jonot. Me mentiin sinne silti. Kesti ihan sikakauan saada se ruoka. Ja sit niitä ei saatu edes tuotua tänne ennen kuin me saatiin toi karkkiloota tyhjäksi. Ja sit tungettiin vaan kaikki rannut siihen. Jumalauta, että kesti. Ja sit kun niinku tilattiin se, ensin siinä meni niinku 5 minuuttia jonossa. Ja sit kun me oltiin tilattu se, siinä meni varmaan vartti tai 20 minuuttia, istuttiin vaan pöydässä. Joo, mites sun iltapäivässä meni? Ja sit me vasta saatiin ne ruuat. Sit oltiin silleen, noin me voidaan ottaa näitä, kun tässä on nää niinku keräämiset lautaset. Tai niinku sen kahvilan omat lautaset. Ja sitten tuli pelastava karkkiboksi. Ja tää tuuli tälle ainoat hetulat, jotka menee tuulessa. Itelles. Itelles vaan. Kissapäivitys. Pitkän päivän jälkeen tultiin moikkaamaan. Kaikki on ihan hyvin. Näki vain menee sun haaroissa. Näki. Pikseli, nuoleeko sä äitin varpaita? Niin kun se voi ökkii niitä. Okei. Sodan aikaan jälleen tullut. Disney-monopolia! Kuvaa ruokaa. Ja sit kun maistaa makeampaa viiniä, sit on vaan se... Minä. Syystä on hirveä. Juo viiniä. Siis viiniä Martinilasista. Martinin muovimukista. Varmaan. Oli vetelistä. Täpy. Maailman majesteettisin kissa. Oh. Sitten on Pikseli. Pikseli rakasta minua. Kukkuu. Pyllistä. Vittu en vai. Sanokaa terkut YouTubeen tai jotain. Terkut kaikille. Terkut mun omalle kanavalle. Ei, ihan 100%. Käppärän jalat maassa. Tai sitten voisit sanoa terkut sun katsojille. Ei kun oma kanava. Sveg. Toivottavasti ei. En tappu sitä. Sitä vain en tappu. Ei helppoa elää ilman kahvinkeitintä. Ihkuna!